Painajan Elm Streetillä Unien soturit on Elm Streetien kolmas osa. Siinä minusta kulminoitui elokuvasarjan parhaat puolet. Jack Russell palkattiin ohjaamaan elokuvaa ja hänellä oli uusi visio sarjaan. Wes Cravenillä olisi ollut tarjolla oma visio hänen aloittamansa elokuvasarjaan, mutta sitä ei tarvinnut noudattaa. Ehkäpä Wes Cravenin ideat tuotiin sarjaan takaisin vuoden 1994 New Nightmareissa. Frank Darabont auttoi myös elokuvan käsikirjoituksessa. Ikonisen Freddy Kruegerin roolissa on tietenkin Robert Englund. Seuraavassa arvostelun läpikatsauksessa käsitellään koko elokuva, eli spoilereita on luvassa. Alkuintrossa Kristen Parker, jota esittää Patricia Arquette, rakentelee asuntoa kotitekoisella liimalla ja vetää kofeiinituotteita pysyäkseen hereillä myöhään. Kristen laittaa Dokkenin Into the Fire-kappaleen soimaan, kunnes paikalle tulee Kristenin äiti myöhään yövuorosta. Kristen hieman riitelee äitinsä kanssa ja sanoo, että näkee vieläkin painajaisia. Lopulta Kristen alkaa nukkumaan. Unessa sänky on keskellä katua ja Kristen lähtee vaeltamaan unessaan. Pihalla leikkii lapset ja laulavat samaa lorua kaikki. 1, 2, Freddy's coming for you. 3, 4, better lock your door. 5, 6, grab your crucifix. 7, 8, better stay up late. 9, 10, never sleep again. Kristen menee talon kuistille ja näkee tytön menevän kolmipyöräisellä pyörällä sisään. Hän menee taloon tytön perässä. Matka jatkuu kellariin, jossa tyttö sanoo, "This is where he takes us." Tulet leimahtavat uunissa, jossa on sisällä ihmisten luita. Tyttö sanoo, "Freddy's home." Ja Kristen ottaa tytön käsiinsä ja lähtee juoksemaan pitkin käytäviä. Kristen jää jumiin jaloista jonkinlaiseen mönjään juostessa ja takaa tulee Freddy, joka melkein osuu veitsikädellään Kristeniin, joka pääsee juuri viime hetkellä karkuun. Uni loppuu siihen, että Kristen päätyy huoneeseen, joka on täynnä hirttäytyneitä teinejä, ja tyttö on muuttunut pelkäksi luuksi Kristenin käsissä. Tekijöiden mukaan tällä unella piti hakea elokuvaan vähän Euroopan historian pimeitä kohtia, eli holokaustia. Kristen kulkee tolpillaan omasta huoneesta vessaan. Kristen alkaa vääntämään hanasta vettä, mutta se tarttuu Kristenin ranteeseen ja vetää jonkinlaisella terillä kädestä valtimon auki. Kristenin äiti tulee vessaan hetken päästä ja alkaa toimia. Seuraavaksi kuviin tulee Westin Hills, psykiatrinen sairaala tai vanhan kunnan kielellä mielisairaala. Neil Gordon, Craig Wasson, lääkäri, joka on vastuussa osastosta, kävelee läpi potilashuoneet. Max, jota esittää Lawrence Fishburne, kertoo Neilille oman teoriansa, miksi itsemurhia tapahtuu, hälyttävästi lisää. Maxin mukaan kromosomit ovat vaurioituneet, koska 70-luvulla heidän vanhempansa olivat testalleet erilaisia happoja ja huumeita. Neil sanoo, että johtavan lääkärin Simpsin teorian mukaan syypäänä on seksi, huumeet ja rock'n'roll. Max toteaa näppäristä paskat, nehän pitävät ihmiset vain elossa. Neil saa kuulla Simpsiltä osastolla on tulossa uusi nuori lääkäri, joka on tehnyt uran uurtavaa tutkimusta painajaisista. Neil suhtautuu skeptisesti uuteen työntekijään todetessaan, ettei tarvitse ulkopuolista apua vain sen takia, että joku yrittää pönkittää omaa tutkimustaan. Seuraavaksi Neilille ja Simpsille tulee hälytysvastaanotto huoneeseen, jos Kristen Parker huutaa ja kirkuu kovaa. Kristen oli repinyt käsiensä tikit poissi, kun häntä yritettiin nukuttaa. Kristen alkaa puhumaan unensa lorua, päästessään kohtaan 9-10. Uusi työntekijä astuu aivan oikean aikaan kuvaan ja sanoo never sleep again. Nancy Thompson, jota esittää Heather Langenkamp, palaa Kristenia rauhoittaakseen hänet. Nancy on siis ensimmäisen Elm Street-elokuvan päätähti ja palaa takaisin Nancyn rooliin. Neil ja Nancy menevät yhteiselle kävelylle keskustelemaan nuorten tilanteesta. Neil sanoi, että nuorilla on narkolepsia, univaikeuksia, joukkodeluusio, unissa jonkinlainen boogeyman, jota voisi suomeksi kutsua nimellä mörkö. Neil kertoo nuorien tekevän mitä tahansa voidakseen olla nukkumatta. Neil sanoi, että kuukausi sitten eräs nuori oli leikannut silmäluomensa irti, jotta hänen ei tarvinnut nukkua enää. Nancy on juuri lähdössä muihin puuhin, kun Neil huomaa Nancyn pudottavan pilleripurkin lääkkeessä lukee hypnosil. Neil kysyy Nancyltä, että mitä ihmettä se Kristenin loru tarkoitti. Nancy vastaa naiviisti, että se on jotain, mitä nuoret hokevat pitääkseen mörön loitolla. Max alkaa esittelemään Nancylle osaston toimintaa. Yksi siipi on varattu pelkästään ryhmäterapialle. Nancy saa itselleen toimistohuoneen nuorten osastolla. Seuraavaksi Max esittelee Nancylle osaston potilaita. Ensimmäisessä huoneessa on Philip ja Kincaid.
Philip ja Max puhuvat hänen unessa kävelytavoistaan. Philip toteaa sen olevan aivan normaali tapa, jota ei tarvitsisi teoretisoida. Philip näyttää myös hienoa marionettileluiaan ja sanoo, että ne oikeasti pitäisi kaivertaa puusta puukon avulla, mutta ymmärrettävistä syistä se ei ole käy osastolla päinsä. Kinkeidiä esitellessä Max sanoo, että häntä ei paljon näy osastolla, kun hän joutuu niin paljon eristykseen muista. Käytävällä näkyy myös Joey, joka ei pahemmin puhu. Nancy puhuu Kristenin tilasta tämän äidille. Äiti sanoi, että terapian on kulunut tuhansia dollareita ja oireet pahenevat, kun luottokortit otettiin pois. Nancy menee katsomaan Kristenin huoneen tavaroita. Nancy pysähtyy ja jää miettimään, miksi Kristenillä on pöydällä itse tehty mallinnus Nancyn vanhasta kotitalosta. Samaan aikaan Neil käyttäjä lukee tietokoneita lääketietokantaa halutessaan katsoa hypnoosin lääkkeen tiedot. Siinä lukee, koekäytössä käytetään psykoottisuuteen, estää unennäön, poistaa painejaiset. Kristen nukkuu osasto ja alkaa taas nähdä unia. Kristen tempautuu tahtomattaan taas painejaistaloon. Kristen kävelee keittiön kautta ja kuollut sika karjaisee pöydälle ja säikäyttää Kristenin. Kristen astelee seuraavaan huoneeseen. Huoneen lattiat ja seinät alkavat rapista ja tuhoutua. Lattiasta ponkaa se jättimäinen Freddy käärme. Ja se meinaa saada Kristenin kokonaan suihinsa. Hädissään Kristen huutaa avukseen Nancyä ja Kristenin unilahja nähdään elokuvassa ensimmäisen kerran. Kristen pystyy tempaisemaan toisia ihmisiä omiin uninsa. Nancy pelastaa Kristenin Fredin suusta iskemällä lasinpalaseen Fredin silmään. Freddy ja Nancy kohtaavat jälleen. Kristen viime hetkellä hoitaa Nancyä itsensä pois painajaisesta. Herättyään unessa Nancylle on tullut viiltohaava käteensä ja hän tajuaa, että unet voivat jälleen vahingoittaa häntä. Nancy kiiruhtaa Kristenin luo pienoistaloon mukana ja sanoo, että tällaisessa asunnossa hän on asunut ennen. Kristenin ja kysyttyessä unilahjastaan, eli toisten ihmisten tempaisemista omin uniin, Kristen sanoo, että 4-5-vuotiaana hän kutsui isänsä omin uniinsa, jos näki pahaa unta. Isä puhui aina silloin tällöin unista ja luuli niitä omikseen. Kristen sanoi, että vanhemmiten hän unohti lahjansa ja luuli lopulta kuvitellen kaiken. Nancy myöntää Kristen, että unissa oleva painajaismainen mies on totta. Seuraavassa ryhmäterapiaistunsa Sims ja Neil esittelevät uuden työntekijän Nancyn kaikille, ja loputkin osaston potilaat esittelevät itsensä. Will Stanton on nuori miehen alku pyörätuolissa ja sanoo, että se on seurasta siitä, kun hän joutuu onnettomuuteen. Tarin keskeyttää, ei se ole koko totuus, vaan vihjaa, että hän hyppäsi itseä alas jostakin. Kinkade sanoo Willin puolustuksesta, että hän ei ainakaan laita itsensä huumepiikkiä niin kuin narkkarit. Seuraavaksi esittäytyy Jennifer Caulfield, joka sanoi, että päästessään pois osastolla hän alkaa näyttelijäksi ja hamuaa TVC-sarjaan rikkaat ja psykoottiset kuittaa Kinkade. Jennifer esittelee Joeyn ja sanoi, että hän oli väittelijä koulussa, mutta nykyään ei paljon puhu. Sitten esittäytyy Taryn White ja hän sanoi syyksi, miksi hän on osastolla toteamalla nuorisovankilan olevan pahempi paikka. Puhe vedetään nopeasti raiteilta ja Philip puolustaa kaikki, että teoriat unista ovat vääriä. Massapsykoosi ja massahysteria, vaikka kaikki paikalla olevat nuoret näkivät unia samasta tyypistä jo ennen kuin tapasivat. Sims väittää, ettei mitään edistystä tule ensin, kun potilaat myöntävät uniensa alkuperän. Simsin mukaan unet ovat syyllisyyden tulosta, psyykkisiä arpia, konflikteista ja seksuaalisuudesta. Kinkade sanoi hauska, että nyt hänen kullinsa tappaa hänet. Will, Taryn ja Joe pelaavat lautapeliä kolmistaan. Max tulee kohta pelin keskeyttämään sanomaan, että nyt on nukkumaan meno aika. Max nostaa Willin sänkynsä ja myös Joey menee petiin. Heti Maxin mentyä pois alkaa heillä erilliset vahtivuorot, ettei mitään vakavaa pääse tapahtumaan. Neil ja Nancy ruokkelevat Springwoodin ainoassa Thai-ravintolassa ja Nancy sanoo Neilille, että potilaat ovat fyysisessä vaarassa uniensa kanssa. Ja Neil kärkkäästi arvaa, että Nancy haluaa hypnoosilia nuorille lääkkeeksi. Nancy puolustaa, että niistä on hyötyjä, niiden avulla saadaan kaikki kontrolliin. Neil sanoo, että ei hyväksy sitä missään tapauksessa. Unien estäminen ei ole leikin asia, sanoo Neil. Neil sanoo Nancylle, ettei suosittele hänenkään ottavan sitä lääkettä. Nancy sanoo, että tietää, mitä nuoret käyvät läpi, ja Neil sanoo tietävänsä myös. Philip ja Kinkade nukkuvat sikeästi huoneessaan, kun pieni marionettihahmo alkaa elämään ja putoaa lattialla ja juoksee Philipin sängyn päätyyn. Nukeesta kasvaa täysikkoinen Freddy Krueger ja Philip on kauhuissaan sängyssään. Freddy pistää Philipin jalkoihin ja käsiin narut ja hänen käsistä ja jaloista vuotaa paljon verta. Philip näkee unissaan käytävällä
Philip kävelee unissaan käytävällä, Kinkade huomaa tämän ja sanoo, hauskaa matkaa, persreikä. Unessa Philipillä on tuskaista oltu, että häntä ohjataan ylhäältä käsin. Philip kävelee korkean tornin ja Joey huomaa Philipin omasta potilashuoneen ikkunasta. Joe herättää Willin unesta ja nostaa hänet tuolille. Will näkee myös Philipin. Joey menee herättävän hoitajan ruokailutarjottimella muut potilaat ja henkilökunnan edelleen puhumatta mitään, koska jostain syystä hän on vieläkin mykkä. Philipin unessa jättimäinen Freddy ohjaa häntä ja Freddy leikkaa narut poikki marjottinukelta veitsillä ja Philip tippuu alas ja kuolee. Seuraavana päivänä on ryhmäistunto ja aiheena eilisiltainen tapaus. Kinkade sanoi, että Philip ei ollut tarpeeksi vahva ja kuoli sen takia. Hän potkaisi tyhjää ja siinä kaikki. Kinkade jatkaa. Tarin sanoi, ettei Kinkadekään kestäisi unidemonin käsittelyssä kauan. Kristin sanoi, että Riita edesauttaa tätä unidemonia. Sims keskeyttää keskustelun, että kaikilla on pointti hukassa. Ja kyseessähän oli unissa kävelyonnettomuus, eikä mikään muu. Will sanoo nähdensä Philipin kasvot ylhäältä, se ei ollut mitään unissa kävelyä. Neil keskeyttää ja sanoo, että sitten se oli itsemurha. Philip petti kaikki tekemällä itsemurhan, se on pelkuruutta. Tarin sanoo, että se oli murha, se paskiainen tappoi hänet. Sims istunnon lopussa määrää ovet lukkoon yön ajaksi ja unilääkettä kaikille yön ajaksi. Kinkade ei pidä sitä ja pistää vastaan, mutta joutuu taas eristyksiin. Nancy pitää potilaiden puolia, mutta Sims sanoo, että unta ne tarvitsisivat häiriötöntä REM-unta. Niin lopulta taipuu Nancylle ja määrää hypnosilia potilaille. Sims toteaa, että ettei usko, mihin Nancy on hänet puhunut, mutta antaa periksi sillä ehdolla, jos jotain menee vikaan, Neil ottaa täyden vastuun. Jennifer katsoo iltaisella osaston TV:tä ja polttelee tupakantumppia pitääkseen itsensä hereillä. Max tulee katsomaan Jenniferia ja sanoo, että hän katsoo aivan liikaa TV:tä. Jennifer sanoo, että tekee tutkimustyötä. Max hoksaa, aivan, sinusta tulee TV-tähti. Jennifer sanoo, että odota vain. Max sanoo, että saa Simsiltä huutia, jos näkee Jenniferin katselemassa TV:tä. Lopulta Jennifer saa Maxin suostumaan, että saisi katsoa illalla TV:tä edes tämän kerran. Tarin tulee iltasuihkulta ja yksi hoitaja tulee ehdottaa, että hänellä on avaimet lääkevarastoon, että sieltä saa puhtaita huumeita. Tarin sanoo, että tuollaiset hommat ovat hänelle entisaikaa. Hoitaja tarttuu Tarinia käsistä, mitä nämä ovat, kauneusmerkkejä. Tarin sanoo, että hän menee heti Maxin luo, jos tämä yrittää jotain. Tähän hoitaja sanoo, että kuka tuollaista narkkaria uskoisi. Jennifer katselee TV:tä ja polttelee tupakkaa käsien ihoon, että pysyy hereillä. Silmät eivät tahda pysyä auki. Vähitellen Jennifer vaipuu uneen Talkshown pyöriessä TV:ssä. Yhtäkkiä Freddy sanoo Talkshown haastelussa, kuka vittu välittää sun mielipiteestäsi ja tappaa haasteltavaa. Jennifer menee TV:tä lähemmäksi, kun siihen alkaa tulemaan häiriöitä. Jennifer lyö TV-ruutuja ja sitten TV-sivusta tulee kädet, jotka nostavat Jenniferin ylös TV:n antenneista. Tulee Freddin pää näkyviin. Freddy sanoo, this is it Jennifer, your big break on TV. Ja mahtava one-liner, welcome to prime time, bitch. Freddin kädet vetävät Jenniferin pään kuvaputkitöllön läpi tappakseen hänet. Teinien kuollessa on nyt taas hautajaiset. Neil nojaa puuhun hautajaisten lähistöllä. Neilille tulee puhumaan nunna Mary Helena. Hän kysyy Neililtä, että mitä uskontoa tämä harjoittaa. Neil sanoo, tiedettä luultavasti. Nunna sanoo, että se on surullinen valinta. Neil ja Mary Helena tutustuvat. Neil sanoo nähdensä sairaalatyössä vapaaehtoisena. Nunna sanoo mysteerimäisten vihjalle, että mikä lopettaa osastolla riehuneen unidemonin. Rauhaton henki täytyy saada haudan lepoon. Se on kauhistus sekä ihmisille että Jumalalle. Nancy keskeyttää Neilin, että kenelle hän puhuu. Neil kääntää katsensa takaisin ja Nunna on kadonnut. Neil on Nancyn luona ja pohtii kaikkia kummallisia tapahtumia, mitä hän on saanut todistaa osastolla. Nancy aloittaa uuden keskustelun. Ehkä sinä olet valmis kuulemaan totuuden. Seuraavana päivänä Nancy ja Neil ovat ryhmäterapiahuoneessa ja Neil aloittaa ja antaa puheenvuoron Nancylle. Tiedän, kuka yrittää tappaa teidät. Hänellä on likainen ruskea hattu. Hän on pahasti palannut ja oikeassa kädessään hänellä on isot veitset. Tärin keskeyttää. Kuka hän on? Nancy jatkaa. Hänen nimensä on Freddy Krueger. Ennen kuolemaansa hän oli lasten murhaaja. Kuoleman jälkeen hänestä tuli vielä jotain vielä pahempaa. 6 vuotta sitten hän tappoi ystäväni ja melkein minutkin. Will keskeyttää. Mitä hän haluaa meistä? Mitä me olemme tehneet?
Nancy jatkaa, syy ei ole teidän. Vanhempanne polttivat hänet elävältä. Maksamme nyt heidän synneestään. Te olette viimeisiä Elm Streetin lapsia. Will on hieman skeptinen tarina. Vanhempani eivät koskaan puhuneet tästä mitään. Tarin vastaa. Luuletko heidän sanovan lapsilleen hyvää yötä, kulta? Muuten poltimme yhden mielipuolen elävältä. Kinkade sanoo väliin. Mitä me voimme sille hyypiölle? Kristen on avainasemassa. Hänellä on loistava kyky. Kristen sanoo, että viimeksi on pystynyt tekemään sitä kauan aikaa sitten pikkutyttönä. Nancy sanoi, että se onnistui kyllä, kun se toimi muutama päivä sitten myös. Nancy selostaa, että sellainen lahja lähde pois, sen käytön voi vain unohtaa. Nancy selostaa, että unissa kaikilla on jokin loistava kyky, mitä voi käyttää. Mielikuvitus on vain rajana. Neil kommentoi väliin, että tämä alkaa kuulostamaan ihan joltain Peter Panilta. Seuraavaksi Neil ja Nancy ohjaavat kokeellisen joukkohypnoosin ja laittavat sälekkaihtimet kiinni. Ideana on seurata heiluria, joka liikkuu ja pohjassa on aina heiluri välähtää. Hetken päästä lasketaan viidestä alaspäin ja kaikki olisi joukolla unessa. Neil ja muut luulivat, että koe epäonnistui ja pitävät taukoa. Joey menee käytävälle ja huomaa hyvännäköisen blondin hoitajan. Ja nainen viettelee Joeyin. Saman aikaan ryhmäterapiahuoneessa kaikki huomaat ovat sittenkin unessa. Will kävelee ja näyttää muille olevansa unissaan velho. Kristenillä on kyky hyppiä valtavia hyppyjä ja kaikki vielä tasapainossa. Kinkadin kyvyt ovat voimapuolella ja hän vääntää yhden penkin näytiksi solmuun. Nancy sanoo olevansa unissaan kaunis ja paha. Tarin sanoo olevansa unissaan kaunis ja paha. Tarinilla on iso irokeesi ja hänellä on pari puukkoa arsenaalissaan. Samaan aikaan toisaalla Joey on pääsemässä pukille hoitajan huoneessa, hoitajan vietellessään hänet. Joey saa nähdä blondin hoitajan tissit. Hoitaja alkaa suudella Joeyta sängyssä, mutta se olikin Fredin demoninen ansa. Freddy astuu kuvioihin ja sanoo Joelle, että veikö kissa hänen kielensä. Ja Freddy sitoo Joeyn käsistä ja jaloista sänkyyn. Joey nyt pulassa. Terapian huoneessa alkaa samalla kaos. Sähköt menevät poikki ja huoneesta ei ole ulospääsyä. Kristen aisti unessa, että Freddy sai Joeyn. Joukkohypnoosi uni muuttuu huoneessa vähitellen painajaiseksi. Ovenkahva polttaa Neilin käden. Yhtäkkiä ovi avautuu ja Sims ilmaantuu paikalle, kun kaikki ovat unessa. Joey makaa lattialla, muut ovat tuolilla. Sims herättää istunnon jäsenet ja tutkii Joeyta ja toteaa, että hän on koomassa. Sairaalan johtaja tulee paikalle ja sanoo Simsille, ettei tällainen peli vetele, täysin anteeksi antamatonta. Sims sanoo, että istunto pidettiin ilman hänen lupaa. Johtaja sanoo, että mitä voidaan sanoa pojan vanhemmille, että näin tapahtui. Johtaja sanoo, että laittaa jauhot suuhun myös Nancylle. Ja lopuksi päättää erottaa Neil ja Nancy virastaan. Kaksi itsemurhaa ja koomapotilas neljässä päivässä olivat liikaa. Neil ja Nancy ovat neuvottomia ja Neil sanoo Simsille, että yrittää parhaansa. Sims sanoo, että sitähän hän tekee taukoamatta. Neil pakkaa tavaroitaan autoja ja näkee kuvan hänestä ja Philipistä ja Jenniferistä. Sitten katse Neilillä menee ylös rakennuksen huipulle, sillä taitaa näkyä nunna Mary Helena. Neil murtaa lukon sairaalaan suljettuun siipirakennukseen. Neil menee etsimään nunnaa rakennuksen ylhäältä asti. Mary Helena sanoo hei Neilille, tästä se kaikki alkoi. Neil hämmästelee ja toteaa, että tämä siipi on ollut kiinni jo vuosia. Mary Helena kertoo tarinan ihmisen tekemä kiiras tuli. Kieroutuneet ja yksinäiset sielut, pahimman sortin psykopaatit lukittiin tänne niin kuin eläimet. Neil pohti, että tämä laitos suljettiin jo 40-luvulla. Se oli suuri skandaali. Mary Helena jatkaa tarinaansa. Henkilökuntaan kuuluva nuori tyttö jäi lukkojen taakse lomien ajaksi. Vangit piilottelivat häntä päiväkausia. Hänet raiskattiin satoja kertoja. Kun hänet löydettiin, hän oli hädin tuskin hengissä ja raskaana. Tytön nimi oli Amanda Kruger, hänen lapsensa Freddy, a pastor son of 100 maniacs. Väitetään, että hänet murhattiin, mutta ruumista ei ikinä löytynyt. Neil kysyy epäsuoran kysymyksen viime tapaamisesta rauhoittamaan sielun saattamisesta lepoon. Mary Helena sanoo vinkin, että ruumis pitää haudata siunattuun maahan. Tällä hetkellä Mary Helena mystisesti katoaa. Samaan aikaan toisella Nancy on Joeyta katsomassa ja Joeyn maha tulee viiltona viesti. Come and get him, bitch. Neil ja Nancy ovat takaisin yhdessä ja puhuvat Fredin jäänteistä. Nancy tietää, että yksi ruumiin piilopaikan tietäjästä on hänen vanha isäukkonsa Donald Thompson, jota esittää John Saxon. Isäukko löytyy paikallisesta pubista alkoholisoituneena Nancyn
Nancy sanoo Krugerin palanneen. Donald on skeptinen ja Nancy ei pysty vakuuttamaan isänsä, kun hän puhuu tyttärestään vaan pikkuprinsessana. Samaan aikaan osastolla Kristen on pumpattu täyteen unilääkkeitä. Nancy menee Kristenin luo ja Neil tutustuu Nancyn isäukkoon ja ottaa härkää sarvista. He lähtevät etsimään poltetun Fredin jäänteitä. Neil pikaisesti hakee paikallista kirkosta pyhää vettä, että voi siunata hautapaikan. Ja saa myös aika ison ristin mukaansa. Samaan aikaan Westin Hillseillä Nancy ei pääse tapaamaan Kristinia, kun Max on saanut ohjeistuksen suoraan Simsiltä. Kuitenkin Nancy pääsee hyvästelemään muut nuoret TV-huoneessa. Nancy tekee poikkeuksen sääntöjä Will Kincaid ja Taryn yhdessä uneen saadakseen Kristenin kiinni unimaailmassa. Samaan aikaan Donald ja Neil ovat menossa vanhan autojen kaatopaikkaan, kun Nancy ja muut ovat unessa ja pääsevät Kristenin luokse samaan paikkaan, mutta Freddy sotkee kuvioita ja laittaa porukan hajalle. Kristen löytää itsensä unessa takaisin kotosalla. Hänen äitinsä on unessa mukana. Freddy ilmaantuu ja leikkaa Kristenin äitin pään irti koomisesti. Seuraavaksi on pieni ottelu Freddin kanssa. Kristen kuitenkin pääsee Freddyä pakoon. Tarinin unimaailmassa ollaan jossain kadun kulmalla ja tiiliseinässä on Taryn sydän, Freddy symboli. Freddy toivottaa Taryn tervetulleeksi kotikulmille. Taryn paha menneisyys tulee väistämättä unessa esille, kun Freddy veitsikäden sormissa kaikissa on jotain heroiinin tapaista ainetta. Freddy pistää piikit suoraan Taryn vanhoihin arpiin. Huumeet lopulta tappavat Taryn ja hän kuolee. Will on unessaan tunnelissa, jossa hän kävelee ihka omin jaloin. Freddy muistuttaa Willia, että herätessään jalat eivät toimi. Freddy iskee Willin heikkoon kohtaan ja laittaa liikkeelle pyörätuolin helvetistä. Will käyttää velhovoimia ja tuhoaa Freddyn lähettämän pyörätuolin. Will luulee pystyvänsä tuhoamaan Freddyn, mutta Freddy sanoo one-linerin. Sorry kid, I don't believe in fairy tales. Pistää rintaan veitsikäteensä tappaakseen hänet. Kincaid, Kristen ja Nancy löytävät toisensa vain Joeyn hukassa ansassaan vielä. Freddy kutsuu joukon omalla taikaovellaan, joka vie perille Freddyn pannuhuoneeseen. Samaan aikaan autojen hautausmaalla Neil ja Donald ovat melkein perillä. Donald sanoo, että Freddyn jäänteet ovat Cadillacin peräkontin kyydissä. Donald yrittää lähteä pakoon tilanteesta, mutta Neil oli ottanut avaimet haltuunsa. Donald sanoo painokkaasti, että lupasi näyttää paikan, mutta ei jäädä itse katsomaan. Neil sanoi Donaldille, että tervetuloa hautaisiin, jotka olisi pitänyt järjestää aikoja sitten. Kristen, Kincaid ja Nancy löytävät Joeyn makaamasta jalat ja kädet ristiasennossa pohjattoman kuilun yllä. Freddy näyttäytyy uhkaavasti kaikille tällä hetkellä. Freddy alkaa irrottamaan Joeyta käsiä ja jalkoja pudottaakseen hänet kuiluun, mutta Nancy ja Kincaid pääsevät nostamaan Joeyn turvaan samalla kun Kristen käyttää akrobatiaa ja pomppii Freddyn tiellä. Kincaid lyö Freddyä putkenpalasella selkään, mutta Freddyä se tuskin paljon vahingoittaa. Freddy nostaa Kincaidin kuristusotteella helposti ilmaan. Nancy pistää Freddyn ruhon läpi rautaisen pistimen. Freddy vain naureskelee. Nancy ihmettelee, hänelle koskaan ollut näin vahva. Freddy paljastaa villapaidan alta lapsien sielut omassa kehossaan. Souls of my children give me strength. Neilin toiminta Freddyn luurangon kanssa pakottaa Freddy jättämään paikkansa unimaailmassa juuri Nancyn, Kristenin, Kincaidin ja Joeyn heikoimmalla hetkellä. Autojen kaatopaikalla kaikki autojen akut ja starttimoottorit alkavat pauhaamaan. Freddyn luuranko herää mystisesti henkiin ja Nancyn isä kuolee brutaalilla tavalla iskeytyessään yhdessä autossa olevaan terävään kulmaan. Neilinkin Freddyn luuranko saa helposti tajuttomaksi. Freddy palaa takaisin unimaailmaan. Unimaailmassa on nyt peili käytävä ja kaikki neljä sankaria ovat huoneen sisällä. Peilit esittävät Freddyn kuvaa ja heräävät eloon. Ratkaisevalla hetkellä, kun kaikki joutuvat peilien sisään, Freddy vedettyä heidät sinne. Joey huutaa täysillä ja saa peilit rikkoutumaan äänensä voimalla. Kincaid onnittelee unikovin löytymisestä. Joey ei enää ole mykkä. Nancy ja muut luulevat painajaisen loppuneen. Nancyn isä tulee tervehtimään ja kaikki näyttää menevän onnellisesti. Freddy kuitenkin käytti jäljittelyä Donaldin kohdalla. Freddy iskee veitset Nancyn mahaan tappaakseen hänet. Samaan aikaan toisella Neil tulee takaisin tolkkuihinsa ja heittää pyhää vettä ja suorittaa hautauksen loppuun. Freddyn päähän osuu krusifiksi ja pyhä vesi näyttää voittavan. Kristen suree sydän särkynenä Nancyn kuolemaan. Pappi pitää puhetta Nancyn hautajaisissa.
Hautaamme Nancyn, mutta hänen rohkeutensa ja henkensä elää. Kuten Herra on sanonut, joka menettää henkensä löytää sen, joka menettää elämänsä minun takiani löytää sen uudestaan. Kun Nancyn hautajaiset ovat takanapäin ja Neil kulkee hautuumaalla ja näkee Mary Helena nunnan, haudassa lukee Amanda Kruger, her name in Christ, sister Mary Helena. Neil päättelee, että nunna oli Fredin äiti. Loppukohtauksessa Neil nukkuu ja pöydällä on Nancyn Neilille lahjoittama malesialainen uninukke, jonka tarkoitus on tuoda hyviä unia. Tämä elokuvan tahto on 80-lukua, parhaita one-lineria, soundtrackissa on 2 Dokken biisiä. Tällä elokuvalla minulle on ollut iso vaikutus ja ehdottomasti paras Elm Streetin painajainen. En voi muuta kuin antaa tälle elokuvalle 5/5.